Ja höppöheitto. Ja höppöheitto. No en mä tajuu. Meni nurkkaan. Anna. Ne on ylhäällä. Ylhäällä se tossa ylhäällä. Tuu, monta kertaa mun pitää huutaa teille, että kohtavaa! Näköjään meni vaihtaa aseen. Tuo oli varmaan mun huono Takasta. leidi. Tuu! Miten se minun kokonaan? Tapoin ekosta. Please contestatkaa, please. Mut nyt se real question is, mä voisin pelaa Glowia, mutta mä voisin myös pelaa Breachia. Pelaa Breachi. Breach antaa mulle vaan sen yhden vitun hyvän taktiikan, mutta tää voittaa eka roundi. That's about it. Eka roundi on hyvä voittaa, sitten voitetaan myös seuraava roundi aika lailla varmasti. Mutta Glowita. I think we could need a healer. No, Fuck you up, no one asked you actually. No koko vittu, mitä hel... Oh. Oh no. What's happening? Ai, sä olis hiilaa, hä? Fuck you, heals! Lobby. 101 tappu. Meikä! Stop throwing the fucking ice mun jaloille!